Tervetuloa BB-valvomoon. Mun nimi on Jonna ja mulla on täällä pudonnut Kati. Tervetuloa. Kiitos paljon. No mikäs fiilis nyt? No pikkuhiljaa alkaa olla parempi fiilis. Että jos mä oon nyt rehellinen, niin tää on ollut todellakin tunteiden vuoristorataa eilisestä lähtien. Niin, se oli jotenkin niin inhottavaa, surullista katsoa, kun sä lähdit sieltä. Sulla on ollut, tää on ollut sun suuri haave pitkään. Niin. Kyllä, sieltä jostain 2007-2006 vuodesta asti. Et sieltä asti on tapitettu ja niin. Monta kertaa mä hakenut ja nyt sitten tärppäs. Okei, niin sä oot hakenut aiemmin. Kyllä. Mistä sä luulet, että se johtuu, että sä tänä vuonna pääsit sinne? Mä luulen, että sitkeys palkitaan jossain vaiheessa aina ja se kertoo tietysti motivaatiosta. Kyllä. Olla siellä talossa ja lähteä sinne niin kuin täysillä mukaan. Ja varmaankin sitten tänä vuonna oli semmoinen porukka, mihinkä mä sovin sit hyvin mukaan. Et se varmasti myös vaikuttaa. Joo, siis koska sä menit ensimmäisenä taloon, heti kun mä näin, mä olin silleen ihana. Siis vitsi, sä olit niin semmoinen väriläiskä ja pilkku ja just semmoinen täydellinen BB-asukas. Niin se oli jotenkin, siitä tuli niin hyvä vipa, että mä olin heti silleen, että tää on just siis, että sä sovit sinne niin hyvin. Mistä sä luulet, että se johtuu, että sä nyt sit tipuit? Ehkä mä sovin sinne sitten niin kuin liian hyvin. Niin. Et, mitä mä nyt olen vähän spekulaatioita tuossa lukenut, niin mä oon tässä vuosien varrella kerinnyt tavallaan käydä tätä prosessia niin monta kertaa läpi. Ja tavallaan jotenkin musta tuntuu, että kaikki niin kuin asiat, mitä mä oon elämässä tehnyt, tiedätkö, monet eri työt ja kaikki eri seikkailut ja muut, niin ne on valmistanut mä tavallaan tätä kohti. Ja jotenkin niin kuin, mä olin niin valmis nyt olen siellä ja mä lähin omana ittenäni ja se oli itse asiassa aika järkytys nyt mulle, että mua epäiltiin epäaidoksi ihmiseksi ja se vähän sottuukin kyllä. Mutta tavallaan se, että kun mä oon niin kuin tiennyt aina, että mä tuun hyvin juttuun ihmisten kanssa, niin se oli näköjään niin punainen vaate nyt sitten monelle. Niin. Että mä ajattelin, että BB on myös tietynlainen niin kuin ihmiskoe, että siellä pitää tulla toimeen ihmisten kanssa. Ja jos ajatellaan, että mä vaikka ajattelin jotain mun sanomisia, mitä mä siellä sanoin, niin mä teen omassa arjessanikin. Niin, koska tavallaan sehän se just, kun ajattelee aiempia voittajia, niin yleensä he on just semmosia, jotka tulee toimeen kaikkien kanssa ja siellä on mennyt hyvin. Kyllä. Että se on jännä, että mikä siinä, ehkä siinä tuli vähän semmonen, tai mitä oli spekuloitu ulkopuolella just se, että sä olit just tavallaan liian hyvä sinne, että sä teit kaiken liian niin kuin täydellisesti. Joo. Et oliko se niin kuin semmoinen tietoinen vai sä oot vaan tommonen? Ei, kun mä oon nyt just tänään lukenut niin kuin kymmeniä kommentteja niin kuin mun läheisiltä ja tutuilta, että sähän oot ihan niin kuin oma itsesi. Niin kuin niistä tuntui tosi ikävältä se, että tavallaan ihmiset ei usko sitä. Mutta niin. Ei musta oikein voi tuntua niinku huonolta, kun mä oikeasti olin oma itteni. Niin. Ja sitten taas se, että kun mä omassa arjessakin, niin mä niinku haluun olla huonoissa väleissä kenenkään kanssa. Vaikka mä välttämättä tykkäisi jostain ihmisestä, niin mä en sille sitä tavallaan näytä. Ja sitten varmasti ihmiset olisi enemmän kaivannut sitä, että sanoit, että suoraan päin naamaa, niinku, että nyt niinku tuo ärsyttää ja näin. Ja mä monta kertaa mietinkin sitä, että pitäisikö mun sanoa. Mut sit mä myös mietin, että mun täytyy pystyä asumaan näiden ihmisten kanssa täällä talossa niin kun vielä monta viikkoa. Ja mä en niin kun halua tavallaan pilata sitä ilmapiiriä sillä, että mä rupean länkyttämään jostakin asiasta. Että näin. Niin toi on kyllä ihanan niin kun kypsästi ajateltu, koska musta taas tuntuu, että sit omalla kaudella se oli ennemminkin silleen, että heti kun vaan tuli jotain sanomista, niin se niin kun sanottiin ja siellä tapeltiin. Ja oltiin. Ja sehän ei tietenkään luo mitään hyvää ilmapiiriä, mutta ehkä se sit taas katsojille on niin kun mielenkiintoisempaa, että se on... Niin ja sitten tavallaan mitä tuossa niin on puhuttu sitä, että tavallaan että jotain ihmisiä vaikka kiusataan, niin kukaan meistä siellä talossa ei halua niin pahaa toiselle. Että me oltiin yhtä porukkaa. Ja kaikki en pitäisi ymmärtää se, että jos samaan paikkaan pistetään noin monta toisilleen tuntematonta ihmistä ja ne on vielä valittu silleen, että joku asia rupeaa ihan varmaan niin nakertaa jossain vaiheessa. Niin tietysti kaikkia ärsyttää jossain vaiheessa joku. Niin kuin se, että vaikka joku vaikka Marko, niin se oli niin kuin mun mielestä ihan paras tyyppi. Mut ihan niin kuin välillä meinas mennä hermo niin kuin sen juttuihin. Tai sitten vaikka Sami, niin sama juttu. Saatoin sanoa, että vitsi, mitä juttuja. Mut sit mä myös sit Samille niin kuin uskalsin myös sanoa sitä naamaankin, että onko huomannut, että sä et käyttänyt tolla tavalla ja tolla tavalla.
Et sitten taas oli, osa ihmisistä oli semmoisia, että tiesi, että jos niillä oli aikaisemmin sanottu jotain, niin ne on ehkä vähän niin kuin vetäytynyt vaikka sen jälkeen. Mm. Niin sitten ei niin kuin uskallakaan mennä tavallaan niin kertomaan niitä oikeita fiiliksiä, vaan sitten yritteli vähän niin kuin jollain muulla tavalla sitten niin kuin olla tekemisissä. Niin, ja siis ihmiset haluaa kaivaa tavallaan, kun sitä draamaa ei niin kuin näennäisesti ole, niin sitten ollaan silleen, hei, noi kiusas tota. Mm. Ja tavallaan aina haetaan niin kuin joku syyllinen sinne. Et samalla niin kuin perheen kanssa esimerkiksi, se on vähän kuin perhe. Se välillä niin kuin on sellainen viharakkaussuhde, että totta kai niitä sanomista tulee välillä ja välillä ei. Ja sit se mun mielestä aika hauskaa, että mun kaverithan niin kuin teki tota, mun paille, missä lukee kiusaaja, kisaaja. Joo. Ja se oli siis oikeasti vitsi ja niinku semmoista sarkasmia. Joo. Ja nyt niinku musta tuntuu, että sehän on nyt niinku aika iso. Niin. Iso vitsi. Että tota noin, mut sit mä mietin sitä myös sillä tavalla, että mä itse tiedän, että mä en todellakaan ole mikään kiusaaja. Mun läheiset tietää. Ja joka ikinen tuolta alossa, niin mä en tainnut saada, sainko edes yhtä niinku nimespistettä. Niin jos jostain oikeesti olisi tuntunut siltä, että mä kiusaan siellä, niin kyllä ne olis muut nimennyt. Että niin. Tavallaan, että et. Niin, koska sä olit viime viikolla ainoa, joka ei saanut yhtään pistettä esimerkiksi, niin kyllähän se totta kai tuntuu pahalta, mutta nythän tietysti toi vaihteli niin paljon eilen toi äänestystilanne, että kyllä. Siinä olisi voinut käydä oikeastaan miten vaan sitten, mutta totta kai se on harmi, että nyt kävi sit näin. Joo. Teillähän oli nyt poikkeuksellisesti oli tää karanteeni siinä ennen talon menemistä, niin miltä se tuntui olla siellä? Se oli tosi hyvä juttu, että mäkin on elän niin hektistä elämää, mä luulen, että jos ei ollut karanteeni, niin mä olisin vielä niin päivää ennen tehnyt jotain hommia ja tiiäks, niin tullut tota noin, kiireen vilkkaa sitten Helsinkiin, niin nyt sai oikeasti viikon rauhoittua ja niin valmistautua ja se oli kyllä tosi, tosi hyvä juttu ja huomasin itsekin, että kyllä siinä on syyt, miksi ihmiset pitää lomaa. Niin, niin, se on ihan hyvää tekee välillä pysähtyä. Jaa. Mites, mites sun läheiset nyt muuten oli suhtautu, kun sä ilmoitit, että sä menit tuonne PP-taloon? Ne oli tosi onnellisia, koska ne tietysti niin. Se on ollut mun haaveni pitkään. Ne tietysti kannusti ja niin kun odotti sitä, että mä tuun olemaan siellä pitkään, koska ne kuitenkin tietää, että nimenomaan tuun toimeen ihmisten kanssa. Ja en yleensä niin kun hirveän helposti ärsytä ketään. Niin oli kyllä niin kun ihana lähteä. Ja sit justiin se, että et tietysti se oli myös monelle niin kuin kovakin paikka, että on niin kauan sitten erossa, mutta silti pystyi tukemaan, niin se oli kyllä kiva. Niin, ihana. Onko sun puolisokin ihan hyvillä mielin ollut? Joo, nyt, on. Tietysti se on varmaan myös vähän niitä kaikkia otsikoita kauhun sekaisin tunteen lueskellut, mutta se juteltiin kanssa, niin ei, mä luulen, että kannattaa lukea ne asiat, mitä kaverit sanoo ja tutut sanoo ja niin. Jättää ne muut asiat sinne. Niin kuin. Kyllä, ehkä se on yksi semmoinen hyvä, että ei lue ollenkaan siitä myöskin, kyllä. Koska tavallaan ainahan just nimenomaan etitään sitä pahaa ja niin kuin harva kirjoittaa mitään hyvää, koska sä voit kirjoittaa nimettömänä mitä vaan törkeyksiä. Niin. Ja niin kuin tuossa eräs fiksu Sami sanoi, että vaikka siellä olisi istunut paikallaan, niin se olisi ärsyttänyt jotain. Totta kai. Ja aina kun on joku, joka tykkää, niin on myös joku, joka vihaa ja mä ymmärrän sen täysin. Mm. Mutta mä vaan toivoisin just, että ihmiset ymmärtäis sen, että se oli oikeasti myös peli ja me ollaan kyllä. Kaikki se tiedetty, kun me sinne mennään. Niin. Et mä tiedän, että mustakin on siellä ihan varmasti joku läyhännyt, mutta mä en kyllä aio ottaa siitä ollenkaan itteeni, koska se kuuluu pelihenkeen. Jos mua joutuu kattelemaan niin 24/7, niin kyllä ihan varmaan rupeaa joku ärsyttämään. No totta kai. Mikäs sulla oli paras hetki talossa sitten? Pystytkö sanoa mitään semmoista yhtä? Mulla tulee mieleen se, kun me voitettiin se viikkotehtävä, ettei jouduttu häätöäänestyksiä, koska alussa oli tietenkin sellainen hirveä pelko, että nyt niinku joutuu saman tien ulos, ettei saa sitä kokemusta täysiä. Ja sitten se oli kyllä niinku tosi siistiä, kun meidät yhdistettiin, että se oli sitä Mortin kovaa, niin se oli tosi kiva juttu. No mites kun noi mökkiläiset tuli, niin tuntuiko sieltä heti löysit sä semmosen jonkun kivan tyypin vai niinku, oliko se ihan vaan silleen, että kaikki on tosi kivoja? Ja... No siis no Roopen kanssa nyt saman tien niin tuli semmoinen niin tietynlainen yhteys ja varmasti tulee olemaan paljon tekemisissä nyt niin kuin, ulkopuolellakin. Mut sit just esimerkiksi Sami, niin musta oli hauska kuinka mä niin kuin, kattelin niin kuin, silmät pyöränä sen juttu ja niin kuin, ollut semmoinen, että oh my god, tuo on niin kuin, aivan älytön niin tyyppi. Me kaikki muutkin. Kyllä. Sitten mä juttelin sen kanssa kahdestaan ja se kertoi tavallaan niitä sen taustoja ja kaikkia juttuja, niin sit mulla niin kuin, tuli ihan semmoinen, että hetkinen, että on ihan symppis tyyppi, että niin kuin, et niinku, siellä on tosi monta semmoista ihmistä, josta tulee tietynlainen mielikuva, mutta jos et sä pääse oikeasti juttelemaan ja tavallaan pääse vähän kaivaamaan sitä ihmistä syvemmälle, niin sä et välttämättä ymmärrä niitä, miten se toimii ja miksi se toimii tietyllä tavalla. Niin.
Oliko nämä talolaiset kukaan semmoisia sun niin kuin ystäväpiirin tyyppisiä tai silleen, vai oliko se kaikki tosi erilaisia ihmisiä, minkälaisen kanssa hengailet täällä ulkopuolella? Kun mun ystäviin kuuluu semmoisia henkilöitä kuin vaikka Joppe ja Arttu. Joo. Eli semmoisia vähän hiljaisempia tyyppejä. Ja niin kuin Chrissiä vaikka. Joo. Ja tuun heidänkin kanssa toimeen. Mutta siinä on kuitenkin tämmöinen tietynlainen vastavuoroisuus kuitenkin, vaikka ne onkin hiljaisempiä. Ja sitten taas mun kaveripiiriin kuuluu semmoisia ihmisiä, jotka on taas justiin semmoisia Ellan ja Roopen kaltaisia tyyppejä. Ja sitten siellä on niitä Markoja. Ja et, siksikin mä kuitenkin koen, että se oli mulle niin kuin paljon helpompi esimerkiksi soluttautua ja olla siellä niin kuin kaikkien kanssa, kun että mulla olisi ollut vain tietyt tyypit, jonka kanssa mä pärjään. Niin, kyllä. Niin, että just kun tulee toimeen kaikkien kanssa. Mä laitoin tänään mun Instagramiin, että olisiko jotain, mitä ihmiset haluaisi kysyä sulta. Joo. Tai Samilta, niin sulta tuli itse asiassa muutamakin kysymys, että miksi se BB-titteli on sulle niin tärkeä? Koska se on vain todella harvalla ihmisellä. Ja se on tota noin, kuitenkin, niin kuin tuossa puhuttiinkin sitä, että sinne on vaikeammin päästä kuin lääkikseen. Et vaikka sitä saatetaan tavallaan, niin kuin, tavallaan jollakin tavalla naureskella, että noi tosi TV-tyypit, että tuonne menee vaan niin kuin ne idiotit ja mitä kaikkea tämmöistä lokaa nyt niin kuin saatetaan meistä nyt sitten puhuakaan, mutta mä aion kyllä kantaa ylpeydellä sen, että kyllä siinä pitää olla aikamoinen niin kuin persona, että sinne pääsee. No nimenomaan just se, että tuhansista ihmisistä just sut on valittu, niin totta kai siinä on jotain ne. Sitten. Mutta yleensä nyt tuntuu, että siinä on enemminkin siitä tulee semmoinen kirous siitä BB-leimasta, että siitä ei pääse eroon. Mutta toisaalta sit se just pitäisi, että ihmiset ehkä kantaa sen ylpeydellä. Tuo oli aika kivasti sanottu kyllä. Kyllä. Mites onko sulla, että haluaisit se johonkin ohjelmaan vielä vai oliko BB nyt niin kuin tässä? No siis mähän on ollut niissä aika, niin kuin aikaisemmin. Niin sulla on ne aiemmin, joo. Gladiaattoreissa ja sinne otan rahat ja juokse, ja ne on ollut tosi hienoja kokemuksia. Mutta tämä on ollut sieltä niinku nuoruudesta asti se juttu. Ja niinku, mä uskon, että tämän pahempaa tai parempaa ihmiskoetta ei ole olemassa. Ja nyt on päässyt kokeen sen, että et mä en sit tiedä, mikä voisi olla niinku vastaavanlainen. Et tietenkin kaikki erilainen ja uusi on mun mielestä mielenkiintoista. Ja tota noin, tykkään olla noissa mukana, mutta niinku, kyllä tämä oli rankka reissu, et en tiedä. Jos vaikka jokin selviytyin, voisi mennä, en tiedä. Niin, se voisi ollakin sulle aika. Mä olen semmoinen, että mä en oikein hirveän harvoin saanut ei millekään, niin kaikella on kyllä avoin, mutta kyllä tästä pitää toipua hetken aikaa. No ehdottomasti. No kelle sä soisit nyt voiton, jos yksi pitää valita talosta? Mä sanon, että mun mielestä Ella ansaitsit voiton, koska se on ollut mun mielestä hirveän rohkea, kun se on lähtenyt tonne. Koska mä tiedän, että se joutuu kanssa aikamoiseen myllytykseen, kun se tuolta joskus tulee pois. Ja se on mun mielestä super rohkeeta. Mutta siellä on kyllä monta hyvää persoonaa. Mun mielestä kaksi lähti justiin. No niin, niinpä. Mutta joo, nyt sinne tuli nyt uusiakin tyyppejä. Niin, sä et ehtinyt niinku hirveästi bondailemaan niitten kanssa. Mutta mun mielestä Jatta vaikutti niin symppikseltä. Joo, niin on ihana. Joo, mutta siis Ella on niinku mun mielestä sen takia, että se olisi rohkea, mutta mä uskon, että Timo kyllä vie potin. Että se niin. Ei tekisi kirjaimellisesti kärpäsellekään pahaa, niin mekään ei voitu siis tappaa siellä sellaisia pikkuhämähäkkiä. Älä lyö sitä, Timo. Niin, hän on kyllä, niinku, hän ei kanssa ole ehkä ihan niin sellainen perinteinen BB. Asukki ei, kuitenkaan, mutta hän on kyllä ihana. On. Jos mä olisin Timolta jotain kaivannut, niin mä olisin ehkä kaivannut, että Timo itsekin vähän niin kuin kyselisi juttui. Tiedätkö? Se kertoi hauskoja tarinoita ja se oli tosi hassuinen sen kaikki kommentit ja se kohelsi koko ajan menemään, että se on tosi hauskaa. Mutta se olisi vielä voinut vähän niin kuin siitä niin kuin olla aktiivisempi ja kysellä muiltakin vielä. Niin, kiinnostuneempi juttui. Muista. Kyllä. No, kelle sä et sois voittoa sitten? Kuka ei ansaitse titteliä? Titteliä. Kauhean sanoa noin, koska siis se on taas nyt ihan keltaista kysyy. Niin kun osan mielestä semmoinen, joka on nimenomaan vähän hiljaisempi ja mukava, niin ansaitsee sen taas. No aika harva on kyllä sitä mieltä. Niin. Kuitenkaan. Niin. En mä halua sanoa ketään. Te olette kyllä liian mukavia. Jokainen aina sanoo tämän, että ei ole. Niin, mutta... Niin. Tässä on niinku... Se on vaikea kysymys. Niin, no, mutta jos on sitä mieltä, että tavallaan kaikki,
kyllähän tietyllä tapaa kaikki on sen ansainnut, ketkä sinne taloon on päässyt, niin se on. No sanotaanko näin, että kun tää on mulle niin pyhä asia, tämä BB. Huomaan. Kyllä, niin. Jotenkin mä en haluaisi, että sen tittelin saa semmonen, joka ei niin kuin tavallaan, jolle se on ihan sama. Niin. No kuka sellainen on? Katsoja, että saa päättää. Mutta siis, että mun mielestä sen pitää niin kuin osata arvostaa sitä. Nimenomaan, koska jos on vähän silleen, että ihan sama onks mä täällä, niin ei se munkaan mielestä ei kyllä ansaitse, niin. Ansaitse voittoa. No mitäs sä nyt meinaat tehdä elämälläsi? No tänään tuli jo puhelu töistä, että koska tuut takaisin. Ja mä viikon nyt sulattelen ja näen läheisiä ja käyn näitä juttuja läpi. Sit mä palaan töihin ja katsotaan mitä kaikkea uutta kivaa mä keksin, että työt ei varmastikaan lopu. No ei varmaan. Toivottavasti tulee jotakin tämän myötä jotain kivoa juttuja sitten. Jää kiva. Laakereille makaamaan. No en mä usko, että sulla on sitä ongelmaa. Älä vaan välitä niistä typeristä kommenteista. Ei, se pitää muistaa, että ne ei mua kuitenkaan henkilökohtaisesti tunne. Ja se on aina eri asia olla siellä talossa, kun katsoo sitä sivusta. Totta kai on ja aina on niitä. Poimia tiettyjä juttuja sieltä. Niin. Kyllä. Hei, kaikkia hyvää. Oli kiva tavata. Ja samoin. Hyvä. Kiitos. Moikka. Moi.